Nikolas Byyristä, moi. EM-kisat on ihan just täällä. Ja niin sinä, minä, kun me kaikki ollaan mietitty sitä, että mihin EM-kisaveikkauksesta voisi osallistua. Ei hätää. Byyrillä on siihen ratkaisu nimeltä Rustica Bracket. Rustica Bracketissa on Byyrin oma ryhmä, johon kaikki olette tervetulleita. Siinä ryhmässä katsotaan, että kuka on kuka ja kuka meistä kannattajista tietää näistä futishommista eniten. Alkusarja ja sen jälkeen jatkosarja erikseen. Mikäli sua kiinnostaa Byyr-ryhmän lisäksi osallistua myös oman kaveripiirin kanssa, niin se myös onnistuu. Ei muuta kuin Rustica Brackettiin ja sitä kautta oman ryhmän rakentamiseen. Joka tapauksessa Byyr-ryhmässä me jaetaan viikkopalkintoja parhaille, mutta välillä myös ehkä paskimmillekin. Tervetuloa mukaan ja katsotaan kuka on kuka.